Tähtää. Niin. Sitä. Onko se Dig? Sitä. Onko se Dig? Tähtää mukaan. Ja isot pyörät. Tähtää. Niin. Tähtää on. Joo. Vau, hieno. Tähtää. Harmillis. Kuu. Ei. Se on tähti, ei se ole kuu. Tähtää. Joo. Siellä on tähti eikä kuu. Mutta äiti näyttää sitä, kun siellä on kuu, eiks niin? Kuu. Joo, siitä kun siellä on kuu, niin äiti näyttää sen sulle, eikö niin? Joo. Sitä kuu. Joo, kato kun täällä on niin kylmää, että tulee höyrää kun puhuu. Kato, puhalla. Täpi, kato. Se saa. Niin, tulee höyrää. Tähtää. Mm. Tähtää. Sitä.